naama ei voi turmeltua tuolla tavalla. Kyllä minä vielä itserin teen mua. Älä itke, mä oon taikurit Kari Taalasmaa. Putket kun putket, varsinkin Isabella. En mä nyt saada Isabellankaan, Isabella on nykyään vapaata riistaa. Hetkone, sä oot kyllä Taniakaan. Tania on semmoinen karttuisa blondi, pimpa blondi, äiti käy jonnekin Koreaa. Understand me. Et sä osaa englantia? Mä olen kosmetologi Jarkko, keisari, kosmetologi Peltonen. Ja osaan kaikki sanat englantia. Tämä on tuo homomainen uusi naama. Näkemiin. Jälkeen 1000 savuisen ajometrin mies avaa Opelin konepellin. Tiellä seisoo nyt harmaa Opeli. On lokakuu ja sateinen keli. Akkuhapon käry silmää kirvelee. Jossain leimahtaa Opel yskäisee. Kaiva kännykkä ja soi.